Tervehdys. Tuliko eilen illalla yhtään raamatullinen olo? Nimittäin kun Jupiter ja Venus iltataivaalla kohtasivat, niin tiedättekin varmaan, että siinä on yksi teoria tälle raamatun Betlehemin tähdelle, jonka paimenet kertomuksen mukaan kedolla tapasivat. Ja nyt siis Jupiter ja Venus eilisiltana pimeään tullen lähimpänä toisiaan taas vuosikausiin. No mikä sopii Jupiterille? Ei sovi välttämättä härälle. Tässä takana eduskunta kirmaa tänään vaalilomalle. Vaaleihin on aikaa kuukausia. Eduskunta lopettaa työnsä tältä erää tähän ja uusi eduskunta sitten aikanaan jatkaa. Ylen tuoreimman gallupin mukaan luvassa on varsin jännittäviä aikoja, sillä kolme suurinta puoluetta ovat suurin piirtein nipussa 20% tuntumassa. Eikä siinä kaikki, sillä kolme seuraavakin puoluetta ovat suurin piirtein nipussa 10% tuntumassa. Luoja meitä sixpackiltä varjelkoon. Viime töikseen eduskunta hyväksyi Suomen NATO-jäsenyyden melko valtaisavalla tai ainakin selvällä yli 180 kansanedustajan äänen enemmistöllä ja äänen turvin. Voidaan siis koko lailla lopettaa haikailut kansanäänestyksen perään. Siinä aivan varmasti olisi tullut samantyyppinen tulos. Ja nyt tuo NATO-jäsenyys on siis enää Turkin ja Unkarin ratifioinnista kiinni. Tässä on vähän kummallisiakin keskusteluja sitten käyty, kun yhtenä iltana telkkarissa oli uutissa joku unkarilainen kansanedustaja sanomassa, että kun Suomi on loukannut Unkaria, niin nyt se on pyytämässä Unkarilta tukea. En tiedä, voiko tämän pahemmin enää panna puurot ja vellit sekaisin, sillä eihän Suomi tässä mitään tukea Unkarilta pyydä, vaan ihan nimmaria. Ja Unkarihan tässä ilmiselvästi tukea kaipaisi. Moni on ollut huolissaan Suomen hiihtomenestyksestä, mutta aivan suotta. Esimerkiksi Finlandia-hiidosta tuli viime viikonloppuna mitaleita joka sarjasta. Mitä se nyt menikään? Tärkeintä on voittaa ne oikeat kisat. Nyt kun Töölön Vesa eli Helsingin Jokerit siirtyy pelaamaan Keravalle, kenties nimellä Keravan Clownit, niin Tampereella on aivan aiheellisesti herännyt pelko, että jospa tuo Ilves-fanien vanha pilkka Mouhijärven Tapparasta sittenkin jonain päivänä vielä toteutuu. Mietitäänpä sitä. Life is life. Na, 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 na.